Tervetuloa mukaan Kemoran Rata SMB 8 Thunder-luokan ensimmäiseen kilpailulähtöön. Ja siinä meillä on paalupaikalla sitten numerolla 92 Emil Westman, kakkosruudussa Jonne Rautjärvi, kolmosruudussa Pertti Ortju, nelospaikalla Harri Komu, vitosena Jarkko Tähtinen, kutosena Mikko Kimenki, seiskapaikalla Milla Mäkelä, kasipaikalla Vesa Mäkelä, ysi ruudussa Antti Punkari ja kymppiruudussa Ilmari Vallo. Ja näin sitten päästään liikkeelle. Ja tuossa nyt pikkusen näyttää ehkä siltä, että voi olla joku pieni vilppilähtö kyseessä, mutta sitä en ratkaise minä, vaan ne tuomaristo sitten tässä pikkuhiljaa, kun päästään liikkeelle. Eli sinne ykköspaikalle kakkosruudusta lähti Jarkko Tähtinen. Ja siellä sitten Emil Westman jäi nyt muutaman auton päähän siitä, eli oli paalulla, mutta näyttäisi nyt tällä hetkellä sillä olevan vitos paikalla ja lähtee varmaan nyt vimmatusti sitten haastamaan ja hakemaan ohituspaikkoja siitä kilpakumppaneista. Toki he eivät siitä varmasti Emiliä helpolla ohi päästä. Katsotaan, miten homma tässä pikkuhiljaa kehittyy. Ja kyllä siellä sitten kilpailijalle numero 3, eli Jonne Rautjärvelle tuomitaan vilppilähtö ja siitä tulee sitten se 10 sekuntia lisää siihen aikaan, eli hän ei sitten todellisuudessa ole tuossa ykköspaikalla, vaikka siinä nyt ajelee, mutta 10 sekuntia lisää, niin tulee siirtämään hänet siitä sitten vähän alaspäin. Westman siellä sitten nousseena jo nelospaikalle ja lähtee nyt sitten taas haastamaan sitten sinne kolmospaikalla ajavaa kuskia. Ja pikkuhiljaa sitten sieltä saadaan autoja ja tiukkaa vääntö sinne ykkösmutkaan ja haetaan paikkoja, mutta hyvin siellä meni. Ja pikkusen siellä sitten olisiko ollut sitten Hietalan Paavo, joka kävi vähän siellä hiekan puolella, mutta pysyi kuitenkin oma hanskassa ja pääsi tuonne pitkälle suoralle sitten ihan kivasti muiden perään. Yritys on kovaa ja niin se pitääkin olla, eli näin tässä sitten edetään. 3 numerolla Jonne Rautjärvi siellä kärjessä menee ja on pikkusen kyllä kasvattanut tuota eroa, että siinä mielessä tietysti saa sitä kuruttua kiinni tuota vilppilähdön aiheuttamaa aikaa. Ja sitten siellä pyörähdetään, eli 66 numerolla ajava Harri Komu siellä pyörähtää, mutta pääsee onneksi sitten jatkamaan matkaa, että siinä pikkusen takapyörät päästi ja sitä myöden sitten niin oli pieni spinnaus siinä edessä. Rautjärven komennossa mennään, mutta hänellä tosiaan toi vilppilähtö alla ja Westman nousee nyt sitten sinne kakkospaikalle, jos tästä nyt oikein näin, ja siinä mielessä nyt sitten todellisuudessa ykköspaikalla, koska näyttäisi siltä, että tuo ero on alle sen 10 sekuntia. Joten näin lähdetään eteenpäin tuossa. Ja V8 Thunder-luokan tuo ensimmäinen kilpalähtö tosiaan kyseessä ja tässä sitten ratkotaan niitä pisteitä tuonne eteenpäin. Harmillisesti siellä sitten 3-3 numerolla, eli Paavo Hietala hänellä auto on näköjään tehnyt tai sanonut irti tuon työsopimuksensa ja joutuu jättämään sitten tämän ensimmäisen lähdön tältä osin kesken. Toivottavasti siellä sitten mekaanikot saavat auton kuntoon ja pääsee sitten Paavokin tuonne kakkosstarttiin mukaan haastamaan muita. Westman on kyllä nyt ajanut kiinni Rautjärveä ja sitä kautta nyt on niin kuin nousseena kärkeen todellisuus ja nyt lähtee sitten ihan näin niin kuin todellisuudessakin haastamaan tuosta ykköspaikasta ja katsotaan miten siinä käy. Tiukkaa vääntöä ja näin lähdetään tuolle pitkälle pääsuoralle ja katsotaan mikä tilanne on kun sinne sitten pikkuhiljaa päästään. Näin sieltä Westman pääsee sieltä sisäkautta kuittaamaan ja menee tuonne ykköspaikalle. Kyllä siitä Westman sitten heti saa vähän rakoa itselleen ja on nyt sitten karkaamassa tuosta Rautjärven konepellin edestä ja heti tuossa tuommoinen
50 metriä ehkä saatiin eroa. Ei nyt ihan ehkä näin, mutta näyttää olevan kasvusuunnassa koko ajan. Sieltä Westman nousee ja pikkuhiljaa kohti ruutulippua, eli toi 20 minuuttia rupeaa olemaan pian täynnä ja sitten lisätään se kierros, jonka jälkeen sitten ruutulippu heiluu. Hienosti sieltä Westman menee ja tulee ja on kyllä vahvasti nyt viemässä tätä ensimmäistä lähtöä nimiinsä. Sieltä ruutulippu on kaivettu esille ja Westman on maalissa, Rautjärvi siinä sitten heti perässä, mutta tosiaan hänellä oli se 10 sekuntia sitä myöden jää sitten ton vähän reilummin, mutta kakkospaikka kuitenkin Jonne Rautjärven hallussa. Ja näin V8 Thunderin ensimmäinen kilpailu, ykkönen Emil Westman, toinen Jonne Rautjärvi. Kolmas Mikko Kiminki, neljäs Petri Ortju ja viides Milla Mäkelä. Miltä se meno maistuu? Oikein hyvältä, ettei siinä mitään lähössä, vaan jäin vähän sen. Niin sen kun saa kuntoon kakkoslähtöön, niin on elämä helpompaa. Iso virhe tuli tehtyä lähössä, kun otin vilppistartin, niin se meni oikeastaan se kisa siihen. Mutta oli pakko ottaa jotain pientä riskiä siinä lähössä, että ajattelin, että lähden hakemaan semmoista täydellistä starttia, mutta pikkusen sitten kaasujalka oli jo pohjassa kuin punaista paloa, mutta ei voi mitään, semmoisia sattuu välillä, kun täysiä painaa. Ja siitä sitten aika iso kaula saatiin tehtyä ja 15 sekkaa tehtiin kolmossiaan sitä eroa, niin ei aikasakko sitten haitannut kuitenkaan niin paljon, että pystyttiin pitämään kuitenkin se kakkossuja. Miltä se tuo ensimmäinen lähtö tuntui? Aika vaikeeta oli. Meillä vähän puuttuu tehoja moottorista. Meillä on kuivakelillä, niin vauhtia puuttunut koko viikonlopun. Ja nyt se sitten selvisi, kun tuossa ajettiin muiden perässä oikeasti kilpaa, että suoralla jäähän aina semmoinen 3 auton mittaa. Niin ei oikein päässyt nousemaan sieltä sitten ylöspäin. Että oli aika tiukkaa taistelua siinä Ortjun kanssa. Tässä hitaalla osalla sain sitä aina kiinni, mutta oli aika riskialttiita ne minun ohitusyritykset kyllä. Ja vähän osumaa tuli jossain kohtaa. Että oli... No sanotaanko, että oli ihan hauska ajaa kilpaa, mutta hauskempaa se olisi, kun olisi kaikki tehot tallessa. Mitä sanoisit tästä päivästä? No, tämä päivä on ollut aika mielenkiintoinen, että aika jo oli itselle vähän pettymys se tulos siitä, mutta sitten taas tuossa kisassa sai tosi hyvää lähöä ja kolmossia sieltä, että onnistuminen on tullut, mutta nyt sitten jännittää vielä, että sattaako se vaan ei tuossa toisessa lähössä, että katsotaan mitä vielä tapahtuu. Seuraavaksi meillä vuorossa sitten on V8 Thundereiden toinen kilpailulähtö. Ja näin ollaan liikkeellä. Westman saa hyvän lähdön ja sitten lähdetään siellä koko porukka hänen peräänsä haastamaan. Westman saa kyllä heti pienen luukun tuohon kakkospaikalle, nousee Rautjärvi ja sitten sinne loput porukoista lähtee perään haastamaan. Tasaisesti mennään ja sitten siellä sisäpuolelta yritetään sisältä ohi ja mennäänkin. Eli taisi olla 5-5 Antti Punkar, joka sitten pääsi pujahtamaan tonne. Olisiko ollut nyt 5-6 paikalla johonkin. Westman kuitenkin näyttää kyllä, että nyt lähdetään ihan omille teilleen ja hän on lähtenyt heti nyt sitten tai päättänyt heti tässä, että nyt ei jätetä mitään sattumanvaraa, vaan lähdetään sitten heti karku teille ja saa sitten pikkuhiljaa ajella vähän rauhallisemmin, kun saa vedettyä tuommoisen turvallisen kaulan tuonne Rautjärven Jonneen, joka kakkospaikalla tällä hetkellä siellä on. Näin siinä letkana mennään ja kyllähän toi ääni on komeeta, kun noi V8 tuosta pauhaa tornin ohi ja saadaan nauttia sitten. Ja sitten siellä tiukkaa vääntöä nyt sitten, että oliko siellä nyt sitten... Näyttäisi olevan vaikeaa nähdä täältä asti noita numeroita, niin joudutaan pikkusen odottamaan, että saadaan heidät tänne lähemmäksi tornia, jotta saadaan varmuutta siihen, että kuka milläkin sijalla nyt sitten ajelee. 38 numerolla siellä Petri Ortju oli se, joka teki ton ohitukseen ja numerolla 9 Mikko Kiminki joutui nyt päästämään ainakin hetkeksi ohi. Ja 7 numerolla sieltä Jarkko Tähtinen kyllä tiukasti lähtee mukaan siinä ja on nyt sitten taas puolestaan haastamassa Ortjua.
Ja nyt siellä sitten kyllä pikkusen osutaan, eli siellä 9 numerolla Miko Kiminki ja 7 numerolla Jarkko Tähtinen siinä. Siinä tuli pikkusen kosketusta ja varmasti jonkunnäköistä vauriota kyllä myös sitten autoon, mutta vaikea sanoa, että tuliko sen verran, että ei pystynyt sitten enää jatkamaan tai mahdollisesti kaikki kuitenkin ok, että on vaan ihan pientä tuommoista ulkomuoto-ongelmaa, mutta kyllä siellä nyt näyttäisi siltä, että Tähtisen autossa on kyllä aika lailla vaurioita tuossa etupäässä, eli varmaan kyllä jossakin määrin haittaa tuota ajoa. Sen sijaan tuossa 9 numerolla Kiminki näyttää kyllä suurin piirtein samaa vauhtia ainakin tässä vaiheessa nyt pystyvän ajamaan. Näin sieltä Westman taas sitten ylhäisessä yksinäisyydessään lähtee uudelle kierrokselle. Ja sitten täällä taustalla käydään vähän kovempaa taistelua siitä, että kuka minkin sijoituksen itselleen hankkii. Pikkusen siellä nyt sitten myös Kiminki 55 Punkarilla valui tuonne hiekan puolelle, mutta ei sen isompaa ongelmaa. Äkkiä sieltä päästiin taas sitten asfaltin puolelle ja sitä myöden ottamaan vauhtia tuonne eteenpäin. Siinä käydään kovaa taistelua nyt sitten Milla Mäkelän ja siinä 9 numerolla olisiko näin ollut sitten Kimingin kesken. Sen sijaan kyllä sitten tuolla 7 numerolla ajava Jarkko Tähtinen näyttää vähän siltä, että hän joutuu nyt kyllä jättämään leikin sikseen. Sen verran kova toi osumaansa oli, että autoon tuli teknisiä ongelmia ja taisi siellä myös hänelle sitten tuommoinen musta oranssi lippu tulla, eli tekninen vika, joka sitten pakottaa hänet tuonne ratavarikon puolelle. Ja voi koittaa sitä vielä sitten siinä tietysti korjatakin, jos onnistuu, tai jos ei sitten, niin valitettavasti kisa jää hänen osaltaan sitten tähän tällä kertaa. Westman jatkaa kärjessä ja aika lailla siellä saa ajella aika rauhassa, eli ei kukaan kyllä ihan sillä peräluokussa on kiinni ja kyllä Westman nyt dominoi tätä V8-luokkaa aika lailla ja näyttää kasvattavan tuota pistejohtoaan vieläkin tässä Kemoran osakilpailuiden jälkeen. Pikkuhiljaa sieltä varmaan nyt sitten ruutulippuakin ruvetaan kaivelemaan esille. Tuo 20 minuuttia näyttäisi olevan aika lailla täynnä. Ja Westman tosiaan kyllä on tätä lähtöä nyt vienyt ihan miten haluaa oikeastaan ja sitä kautta kuittaa tuon ruutilipun ja ottaa voiton. Eli ykköspaikalla tässä lähdössä ajoi itsensä Emil Westman, kakkoseksi Jonne Rautjärvi, kolmoseksi Petri Ortju. Nelospaikalla Milla Mäkelä, vitospaikalla Mika Kiminki, kutoisena Harri Komu, seiskapaikalla Antti Punkari, kasina Ilmari Vallo, 9 paikalla Paavo Hietala ja 10 on sitten Lasse Yrjänä. V8 Thundereiden viiden kärkitoissa kilpailussa Emil Westman, Jonne Rautjärvi, Petri Ortju, Milla Mäkelä ja Miko Kiminki.